Piritta sai unen suomineidosta. Ennen kuin mä luen sen unen, ja mä sain siihen selityksen. Ja ennen kuin mä luen sen unen ja sen selityksen, niin mä luen Matteuksen evankeliumista 24.8. kohdan, jossa sanotaan näin, missä raato on, sinne kotkat kokoontuvat. Ja ennen tätä kohtaa Jeesus ilmoittaa, minkälainen on hänen tulemuksensa ja sanoo, että kun laittomuus pääsee valtaan, niin kylmenee useimpien rakkaus ja se rakkaus kylmenee nimenomaan tätä ilmoitusta kohtaan. Eli Jumalan rakkautta kohtaan ja Jumalan sanaa kohtaan. Ja kertoo, minkälainen maailma on niihin aikoihin, kun useimmat luopuvat. Ja tästä tämä, missä raato on, sinne kotkat kokoontuvat. Kun morsian koetellaan, niin morsiammesta poistuu ne ihmiset, jotka luopuvat. Ja vain pyhä morsian jää jäljelle. Ja tämä luopuva osa on se raato, jonka kimppuun tulee kotkat. Ja kotkat on tietysti riivaajahenget, ne pitävät hauskaa heidän kanssaan. Ja tämä on nytten se suomineidon tila. Kotkat on tullut ja nokkivat suomineidon lihaa. Pitävät hauskaa, riivaajahenget. Sen enempää tähän näihin syihin menemättäni on Pride-kirkko. Tulee seurakuntien sisälle Jumalan sanan vastaisia sääntöjä ja ohjeita. Ja niistä ei aiota luopua, vaikka Jumala on niitä sääntöjä ja ohjeita vastaan, vaan sanotaan, että kyllä me saamme, vaikka Jumala sanoo, että ette saa. Joo, no niin. Sitten mä menen tähän uneen. Piritta näki unen. Unessa raiskattu ja ryöstetty nainen ryömi rutikuivalla viljapellolla. Nainen näytti ET-elokuvasta tai Taru Sormusten herrasta elokuvasta tutuilta ET:ltä tai Klonkulta, joltain niiden yhteiseltä sekoitukselta ehkä. Naisella ei ollut vaatteita päällään ja hän huusi. Minulla ei ole enää mitään omaisuutta. Nainen oli menettänyt kaiken omaisuuden ja kaiken arvokkuutensa. Aikaisemmin nainen oli pitänyt omaisuuttaan aarteenaan, kuten Klonkku Sormusten herrasta elokuvassa. Piritalle tuli mieleen Suomi, mutta myös rakennekynnet ja silikonirinnat. Uni oli suomineidosta. Kun suomineito syntyi, turvasi suomineito omavaraisuutensa, mutta myös Raamatun Jumalaan. Suomi rukoili yhtenä miehenä talvisodassa Jeesusta, jotta Jeesus varjelisi suomineitoa. Jeesus varjeli ja suomineitoa ei Venäjän karhu saanut syödyksi. Suomi eli metsästä ja pian Nokia oli suurena apuna. Suomi pystyi maksamaan kaikki sotakorvaukset ja nousemaan köyhyydestä omavaraisuuteen turvaten jaloilleen. Suomineito oli nuori kaunis neito, jolla oli elämä edessä. Suomineito oli luomuneito ja omavarainen. Tulevaisuus näytti hyvältä. Sitten tapahtui jotain. Suomi alkoi elämään yli omien varojensa ja velkarahaan turvaten. Suomineito turvasi vieraaseen omaisuuteen ja alkoi luopumaan omastaan. Suomineito kaunistui rakennekynsillä, hiusten pidennyksillä, silikonihuulilla ja silikonirinnoilla. Suomen kauneus ei ollut enää hänen omaansa, vaan lainaa. Tämä nainen ryömi rutikuivalla viljapellolla ja huusi, minulla ei ole enää mitään omaisuutta. Tätä ryöstettyä ja raiskattua naista on ryöstänyt ja raiskannut Suomen omat päättäjät, jotka ovat menneet jo kauaksi Raamatun Jumalasta. Johanneksen evankeliumi 10.10. Varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä, olisi yltäkylläisyys. Suomen päättäjät eivät enää ajattele kansan parasta,
vaan ajattelevat omaansa. Ja heidän oma on yhtä EU-oman kanssa. Ja EU:n oma on yhtä eliitin oman kanssa, joka maailmaa varjoista ja kulisseista johtaa. Efesolaiskirje 6:10. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa yllenne Jumalan koko sotaasu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sotaasu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettynä ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumi. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ja ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Eliitti, jota EU kuuntelee, on eliitti, joka palvoo saatanaa ja on saanut saatanalta valtansa. Luukkaan evankeliumi 4:5. Ja perkele vei hänet korkealle vuorelle ja näytti hänelle yhdessä tuokiossa kaikki maailman valtakunnat. Ja sanoi hänelle, sinulle minä annan kaiken tämän valtapiirin ja sen loiston, sillä minun haltuuni se on annettu ja minä annan sen, kenelle tahdon. Jos sinä siis kumarrut minun eteeni, niin tämä kaikki on oleva sinun. Jeesus vastasi ja sanoi, kirjoitettu on. Sinun pitää kumartaman Herraa, sinun Jumalaasi, ja häntä ainoana palvelevan. Tämä eliitti on se sama eliitti, jonka joukosta lopussa nousee keisari Antikristus. Eliitillä on yhteinen päämäärä, ja se päämäärä on kansojen ja heimojen alistaminen yhden vahvan hallitsijan alaisuuteen. Johanneksen ilmestys 17:12. Ja ne 10 sarvea, jotka sinä näit, ovat 10 kuningasta, jotka eivät vielä ole saaneet kuninkuutta, mutta saavat vallan niin kuin kuninkaat yhdeksi hetkeksi pedon kanssa. Näillä on yksi ja sama mieli, ja he antavat voimansa ja valtansa pedolle. Kun eliitillä on yhteinen mieli, on eliitillä yhteinen tahto, ja koska eliitti antaa vallan pedolle, tulee eliitin tahto ja mieli saatanalta, siltä taholta, jolta eliitti on valtansa saanutkin. Luukkaan evankeliumi 4:5. Ja perkele vei hänet korkealle vuorelle ja näytti hänelle yhdessä tuokiossa kaikki maailman valtakunnat ja sanoi hänelle, sinulle minä annan kaiken tämän valtapiirin ja sen loiston, sillä minun haltuuni se on annettu. Minä annan sen, kenelle tahdon. Jos sinä siis kumarrut minun eteeni, niin tämä kaikki on oleva sinun. Saatana on paljon ihmistä viisaampi ja hänen ensisijainen tehtävänsä on vastustaa Jumalaa. Saatana omassa voimassaan yhdessä langenneiden ihmisten kanssa yhteistyössä vie maailman siihen pisteeseen, jolloin pedon merkki tulee. Jeesus sallii kaiken tämän, mutta sitä ennen Jeesus toteuttaa oman suunnitelmansa. Tätä suunnitelmaa saatana vastustaa. Jeesuksen suunnitelmat eivät saa toteutua ja siksi saatana pyrkii tulemaan aina ennen Jeesusta ja se tarkoittaa sitä, että jos Jeesuksella on suunnitelma jonkin maan ja valtakunnan varalle, pyrkii saatana tulemaan aina ensin. Jeesuksella on suunnitelma suomineidon varalle ja siksi suomineito oli unessa ryöstetty ja raiskattu. Saatana tuli ensin. Jesaja 14:13. Sinä sanot sydämessäsi, minä nousen taivaaseen, korkeammalle Jumalan tähtiä minä istuimeni korotan ja istun ilmestysvuorille, pohjimmaiseen Pohjolaan. Minä nousen pilvien kukkuloille, teen itseni korkeimman vertaiseksi. Jesaja 14:11 eteenpäin. Alas tuonelaan on vaipunut sinun komeutesi, sinun harppujesi helinä, sinun allasi ovat vuoteena, madot, toukat ovat peittonasi. Kuinka olet taivaalta pudonnut, sinä koin tähti, aamuruskon poika, kuinka olet maahan syösty, sinä kansojen kukistaja. Sinä sanot sydämessäsi, minä nousen taivaaseen korkeammalle Jumalan tähtiä, minä istuimeni korotan ja istun ilmestysvuorelle,
pohjimmaiseen Pohjolaan. Minä nousen pilvien kukkuloille, teen itseni korkeimman vertaiseksi. Mutta sinut heitettiin alas tuonelaan, pohjimmaiseen hautaan. Pohjimmaiseen Pohjolaan. Pohjolaan. Pohjoiseen maahan kaukana Pohjolassa, johon tulee ensin mustat hevoset ja tuovat ahdistuksen mukanaan. Suomineito raiskataan ja ryöstetään. Saatana on tullut ensin ja sitten on pyhän hengen vuoro. Tulee valkeat ratsut ja ne tuovat Herran hengen lepäämään tässä maassa. Saatana sai yrittää, mutta hänen oli taivuttava Jeesuksen suunnitelman edessä. Sakaria. Minä nostin jälleen silmäni ja näin, katso, neljät vaunut, jotka lähtivät liikkeelle kahden vuoren välistä ja ne vuoret olivat vaskivuoria. Ensimmäisen vaunujen edessä oli punaruskeat hevoset, toisten vaunujen edessä oli mustat hevoset. Kolmansien vaunujen edessä oli valkeat hevoset ja neljänsien vaunujen edessä oli täplikkäät, väkevät hevoset. Minä lausuin ja sanoin enkelille, joka puhutteli minua. Mitä nämä ovat, Herra? Enkeli vastasi ja sanoi minulle. Ne ovat neljä taivaan tuulta, jotka lähtevät liikkeelle seisottuaan kaiken maan Herran edessä. Ne, joiden edessä on mustat hevoset, lähtevät pohjoiseen maahan. Ja valkeat lähtevät niiden jäljessä. Täplikkäät lähtevät eteläiseen maahan. Ne väkevät lähtevät ja menevät halusta kuljeksimaan maata. Ja hän sanoi, menkää, kuljeksikaa maata. Ja ne kuljeksivat maata. Sitten hän huusi minut ja sanoi minulle näin. Katso, ne jotka lähtevät pohjoiseen maahan, saattavat minun henkeni lepäämään pohjoisessa maassa. Raiskattu ja ryöstetty suomineito nöyrtyy ja kääntyy Herransa Jeesuksen Kristuksen puoleen, sillä muualta ei nöyryytetty suomineito saa apua. Aikakirja 7.14. Mutta minun kansani, joka on otettu minun nimiini, nöyrtyy ja he rukoilevat ja etsivät minun kasvojani ja palajavat pahoilta teiltänsä, niin minä kuulen taivaasta ja annan anteeksi heidän syntinsä ja teen heidän maansa jälleen terveeksi. Nyt minun silmäni ovat avoinna ja minun korvani tarkkaavat rukouksia tässä paikassa. Ja nyt minä olen valinnut ja pyhittänyt tämän temppelin, että minun nimeni olisi siinä iäti ja minun silmäni ja sydämeni tulevat aina olemaan siinä. Jeesuksella on suomineidolle jo aikojen alussa määrätty tehtävä ja tämän tehtävän toteutumista saatana vastustaa. Siksi suomineito oli unessa raiskattu ja ryöstetty, sillä suomineito kuunteli saatanaa ja Jeesuksen oli pakko nöyryyttää suomineito, jotta suomineito kääntyisi hänen puoleensa ja Jeesus voisi toteuttaa ikiaikaisen suunnitelmansa. Suomineidolla ei ole mitään osaa eikä arpaa tähän tehtävänsä saamiseen. Jeesus toteuttaa suunnitelmansa omien ikiaikaisten aivoitustensa mukaan, ja siksi suomineito saa nauttia armosta, jota ei missään tapauksessa ansaitsisi. Jeremia 16.14. Sen tähden, katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin ei enää sanota, niin totta kuin Herra elää, joka johdatti israelilaiset Egyptin maasta. Vaan niin totta kuin Herra elää, joka johdatti israelilaiset pohjoisesta maasta ja kaikista muista maista, joihin hän oli heidät karkoittanut. Sillä minä palautan heidät heidän omaan maahansa, jonka minä annoin heidän isilleensä. Tämä tehtävä toimia pohjoisena maana, josta Jeesus lopussa hakee Israelin jäännöksen kotiin, ei ole suomineidon ansaitsemaa, vaan Jeesuksen lahjoittamaa, ja sen lahjan suomineito vastaanottaa, vaikka suomineito ei sitä ansaitsisi. Jeremia 16.9. Sillä näin sanoo Herra Sebaot, Israelin Jumala. Katso, minä lopetan tästä paikasta teidän silmienne edessä, ja teidän päivänne riemun ja ilon huudon, huudon yljälle ja huudon morsiammelle. Kun sinä ilmoitat tälle kansalle kaikki nämä sanat, he sanovat sinulle, minkä tähden Herra uhkaa meitä kaikella tällä suurella onnettomuudella, ja mikä on rikoksemme, mikä syntimme, jonka olemme tehneet Herraa meidän Jumalaamme vastaan. Niin Herra sanoo heille, sen tähden, että teidän isänne hylkäsivät minut, sanoo Herra, ja seurasivat muita jumalia, palvelivat niitä ja kumarsivat niitä, mutta hylkäsivät minut, eivätkä noudattaneet minun lakiani.
ja te olette tehneet pahemmin kuin teidän isänne. Ja katso, te vaellatte kukin pahan sydämenne paatumuksessa kuulematta minua. Niin minä heitän teidät pois tästä maasta, maahan, jota te ette tunne, eivätkä teidän isänne tunteneet. Ja siellä te saatte palvella muita jumalia, päivät ja yöt, sillä minä en teille armoa anna. Sen tähden katso, päivät tulevat, sanoi Herra, jolloin ei enää sanota, niin totta kuin Herra elää, joka johdatti israelilaiset Egyptin maasta, vaan niin totta kuin Herra elää, joka johdatti israelilaiset pohjoisesta maasta ja kaikista muista maista, joihin hän oli heidät karkoittanut. Sillä minä palautan heidät heidän omaan maahansa, jonka minä annoin heidän isillensä. Nytten minä todistan Jumalan sanalla, että mikään muu maa ei voi olla se pohjoinen maa kuin Suomi Finland. Ja tässä on nytten sanottu, että Jumala hakee pohjoisesta maasta Israelin jäännöksen. Ukrainan sodan myötä Ukrainassa oli aikoinaan, Ukrainan paikalla oli aikoinaan juutalainen valtakunta. Niin Ukrainan sodan myötä on lähtenyt tähän valtakuntaan jäänyt Israelin jäännös liikkeelle Eurooppaan, mutta myös Israelin. Sieltä muuttaa juutalaisia Israelin jäännöstä nyt Israeliin. Mutta kaikki ei mene Israeliin. Osa tulee Suomeen ja muualle Eurooppaan. Muuttoliike on siis alkanut. Lopun ajan muuttoliike. Ja mä kerron, mistä on kyse, kun mä näytän tätä. Mä siis Raamatulla todistan tätä. Ja se tulee Hesekiel 37:15-38. Ja minulle tuli tämä sana, tämä Herran sana. Sinä ihmislapsi, ota puusauva ja kirjoita siihen Juudalle ja häneen liittyneille israelilaisille. Mä nyt... Tämä puusauva, josta nyt puhutaan, on tämä, Juudaa, ja sitten se muuttoliike, joka on ollut jo vuosisatoja liikkeellä, niin häneen liittyneille israelilaisille. Ota sitten toinen puusauva ja kirjoita siihen Joosefille, Efraimin ja kaikkeen häneen liittyneen Israelin heimon sauva. Se on tämä. Joosefin sauva, josta kohta puhutaan, pitää hakea Egyptistä, koska kyse on vanhan testamentin Joosefista. Egypti oli Israelissa lähes faaraan veroinen hallitsija. Tämä sauva, joka on Egyptin hallitsijan sauva, muistuttaa erehdyttävästi tätä sauvaa. Ja sitten Hesekiel jatkaa. Ja pane ne lähekkäin pääskytyksten niin, että ne tulevat yhdeksi sinun kädessäsi. Kun nämä pistetään päällekkäin ja pistetään kirkas valo, kirkkaus taakse, niin niistä tulee Golgatan kolme ristiä, jonka keskimmäisessä ristissä on sydämen kohdalla Daavidin tähti. Ja pane ne lähekkäin pääskytysten niin, että ne tulevat yhdeksi sinun kädessäsi. Kun sitten kansasi lapset sanovat sinulle näin, etkö selitä meille, mitä sinä tarkoitat, niin puhu heille. Näin sanoo Herra, Herra, katso, minä otan Joosefin sauvan, joka on Efraimin kädessä, ja häneen liittyneen Israelin sukukunnat, tämä muuttoliike on nyt, ja se jatkuu vielä, muun muassa Venäjältä tulee juutalais-Israelin sukukuntia Suomeen aikanaan. Niin puhu heille, näin sanoo Herra, Herra, katso, minä otan Joosefin sauvan, joka on Efraimin kädessä, Joosefin sauva, ja häneen liittyneen Israelin sukukunnat, ja minä asetan ne yhteen Juudan sauvan kanssa. Ja teen niistä yhden sauvan, niin että ne tulevat yhdeksi minun kädessäni. Ja kun sauvat, joihin olet kirjoittanut, ovat sinun kädessäsi, heidän silmiensä edessä, niin puhu heille.
Näin sanoo Herra, Herra. Katso, minä otan israelilaiset pois pakana kansojen keskuudesta, minne vain he ovat kulkeutuneet. Kokoan heidät joka taholta ja tuon heidät omaan maahansa. Minä teen heidät yhdeksi kansaksi siinä maassa Israelin vuorilla, ja yksi kuningas on oleva kuninkaalla, kuninkaana heillä kaikilla. Eivätkä he enää ole kahtena kansana, eivätkä enää jakautuneet kahdeksi valtakunnaksi. Kyseessä on siis kaksi kansaa. Israeliin on tullut jo vuosisatoja muuttoliike. Mutta tähän toiseen kansaan, joka on myös eri heimoja, eivät enää ole kaksi heimoa eikä kaksi kansaa. Eivätkä he enää ole kahtena kansana, eivätkä jakautuneen kahdeksi valtakunnaksi. Niin se muuttoliike alkaa nyt tulemaan tänne, toiseen. Ja sitten täältä muutetaan tänne. Ja heistä tulee tämä. Nyt mun pitää pistää paussi. Minä teen heidät yhdeksi kansaksi siinä maassa, eli Israelissa, yhdeksi kansaksi, Israelin vuorilla, ja yksi kuningas on oleva kuninkaana heillä kaikilla, eivätkä he enää ole kahtena kansana, eivätkä enää jakautuneena kahdeksi valtakunnaksi. Eivät myöskään enää saastuta itseänsä kivijumalillaan, iljetyksillään, eivätkä millään rikkomuksillansa, vaan minä vapautan heidät kaikista asuinpaikoistaan, jossa ovat syntiä tehneet, ja puhdistan heidät. He ovat minun kansani, ja minä olen heidän jumalansa. Minun palvelijani, Daavid, on oleva heidän kuninkaansa, ja heillä kaikilla on oleva yksi paimen. Ja he vaeltavat minun oikeuksieni mukaan, ja noudattavat minun käskyjäni, ja pitävät ne. He saavat asua maassa, jonka minä annoin palvelijalleni Jaakobille, ja jossa teidän isänne ovat asuneet. Siinä saavat asua he, heidän lapsensa ja lastensa lapset iankaikkisesti, ja minun palvelijani Daavid on oleva heidän ruhtinaansa iankaikkisesti. Minä teen heidän kanssaan rauhan liiton, se on oleva ikiaikainen liitto heidän kanssansa, istutan ja runsaasti kartutan heidät ja asetan pyhäkköni olemaan heidän keskellänsä, iankaikkisesti. Minun asumukseni on oleva heidän yllänsä ja minä olen heidän jumalansa ja he ovat minun kansani. Ja pakana kansat tulevat tietämään, että minä olen Herra, joka pyhitän Israelin, kun minun pyhäkköni on heidän keskellänsä, iankaikkisesti. Tässä on Suomen leijona, Juudan leijoni ja molemmat. Tässä on Jerusalemin vaakuna. Hyvin samantapaisia. Niin kuin tämä ja tämä. Kiitos, Jeesus. Amen.